ajoin kolariin. Oltiin tytön kanssa tulossa Oulusta painonnoston SM-kilpailusta. Teresa ei pärjännyt. Se uhkas lopettaa koko touhun. Tuntuu pahalta, kun oma lapsi menettää uskonsa unelmiin. Teresa oli mun unelmani. Sanoin aika pahasti. Lopettiko se? Yö oli pimeä ja auton tasainen kohina oli kuin kehtolaulu. Mutta minä yritin. Yritin jutella. Laitoin stereot suurelle. Koetin tulettaa päätäni ulkona. Teresa vietiin pois ja minut tuettiin tänne. Mä oon pahoillani. Kun olisi ymmärtänyt silloin, olla tytön kanssa muutenkin. Kunnianhimoa ajoi yrittämään kaikenlaista, eikä siinä tajunnut, että se lapsi on vain pienen hetken sun, että se voidaan ottaa pois. Niin. Mä oon alkanut taas lukea. Kai Fajan sanoi vähän taattua järkeä mun päähän. Se on käynyt melkein joka päivä. Pitäis sitä huolta. Joo. Lupassa kans Leo itsestäs. Niin. Pieni hetki aikaa, en uutta maailmaa. Kutsi elämä maahan versoa, taivaalta kirkkausultaa. Hei, sano nyt vähän eksyneeltä. Ketä sä oikein etit? Yhtä poikaa vaan. Sano vaan ketä, niin voin kyllä auttaa sua. Mä oon ollut tää niin kauan, että tiedän kyllä kaikki nää tyypit. Yhtä Kristian vaaraa. Tiedätkö se huoneen numero? Joo, kyllä mä tiedän. Se on tossa ihan kohta. Sä taidatkin olla Kristianin tyttöystävä. Miten niin? No Kristian on vähän susta puhelussa. Ai. Mitä? No, ehkä se on parempi, että kysyt itse. Anteeksi, kun mä en tuonut sulle mitään. Tai miten sä voit? Ihan hyvin. Oot sä huomannut, että pääskyset on jo tulleet? Mä oon ajatellut kaikkea. Yöt ja päivät. Mä oon ollut kauhean ikävä sua. Mä aloin täällä opiskelemaan. Pitää ottaa itteni niskasta kiinni. Minkä takia sä oikein lähit kaahailee? Sähän olisit voinut vaikka kuolla. En mä tiedä. Tuntuu vaan, että
kaikki kaatuu päälle. Mä näen monta asiaa ihan eri tavalla nyt. Kato, mä en olekaan ihan niin terve kuin mä luulin. Jostain, mikä ei ennen merkinnyt mulle mitään, onkin tullut aika tärkeetä. Siis mitä? Mitä sä oikein tarkoitat? No, lääkäri sanoi, että tää lapsi on mun ensimmäinen ja viimeinen. Ja mä oon onnellinen tästä. Ei. Älä sano enempää, kun mulla olisi sulle jotain kerrottavaa. Mä yritin käydä täällä, mutta mä käännyin ovelta pois. Mun ei olisi alun perinkään pitänyt valehdella sulle. Valehdella mistä? No kun mä en halunnut satuttaa sua. Valehdella mistä, Pinja? Sano. Mä oon niin pahoillani. Mä en oo raskaana. Mä sanoin niin kuin mä olin niin pettynyt. Voit sä ikinä antaa mulle anteeksi? Viimeinen lento, siiven liike, enää hento, ilta perhosen.